Washington Yhdysvaltain presidentti Donald Trump ilmoitti virallisesti uusista teräs- ja alumiinitulleista myöhään torstaina Valkoisessa talossa, mikä nosti kauppasodan uhkaa. Ulkomaiselle teräkselle pannaan 25% tulli ja alumiinille 10% tulli, Trump ilmoitti. Tullit astuvat voimaan 15 päivän määräajan jälkeen. Trump jättää aluksi tärkeät kauppakumppanit Kanadan ja Meksikon tullien ulkopuolelle. Hän uhkaa kuitenkin ulottaa tullimaksut naapurimaihin myöhemmin, elleivät Meksiko ja Kanada tee myönnytyksiä neuvotteluissa Pohjois-Amerikan vapaakauppasopimus naftan ehtojen muuttamisesta Yhdysvalloille edullisemmaksi. Yhdysvaltain turvallisuuskumppaneille eli oletettavasti ainakin NATO-liittolaisille, Australialle, Japanille ja Etelä-Korealle annetaan mahdollisuus hakea poikkeuksia tullimaksuihin aloittamalla neuvottelut Yhdysvaltain kanssa. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy luultavasti neuvotteluissa haetaan kumppaneilta myönnytyksiä. Torstaina Trump linkitti Euroopan maiden NATO-jäsenmaksut suoraan tullimaksuihin. Hän sanoi, että monet NATO-maat ovat Yhdysvalloille velkaa miljardeja dollareita, koska nämä eivät ole panneet sovittua 2% osuutta bruttokansantuotteestaan puolustukseen. Esimerkiksi hän nosti Saksan. Sotilasliitto Naton tilastojen mukaan Saksa käyttää puolustukseen 1,2% ja Yhdysvallat runsaat 3,5% sekä viholliset että ystävät ovat käyttäneet meitä erittäin pahasti hyväkseen, Trump sanoi. NATO-liittolaiset haluavat Yhdysvalloilta suojelua, mutta eivät maksa siitä tarpeeksi, Trump valitti. Se ei ole reilua, myöhemmin hän lisäsi, että jotkut maat, jotka kohtelevat Yhdysvaltoja kaikkein huonommin, ovat Yhdysvaltain liittolaisia ja hyvin vauraita maita. Trumpin hallinto perustelee tuontitulleja muodollisesti kansallisella turvallisuudella. Halpa ulkomainen metalli on johtanut tuotannon vähenemiseen Yhdysvalloissa. Teräs on terästä, ellei ole terästä, ei ole maata, Trump sanoi tullien allekirjoitustilaisuudessa Valkoisessa talossa. Trump on kuitenkin vetänyt mattoa oman perustelunsa alta linkittämällä naftaneuvottelujen tuloksen tulleihin. Trump vihjasi myös saattavansa tehdä Australian kohdalla poikkeuksen tulleihin, koska kauppatase on kunnossa. Australia ostaa Yhdysvalloista enemmän kuin myy sinne. Tullimaksut ovat Trumpille tapa lunastaa vaalilupaus ydinkannattajilleen, keskilännen teollisuustyöläisille. He ratkaisivat presidentinvaalit, aiomme suojella amerikkalaista työntekijää, kuten kampanjan aikana sanoin, Trump sanoi torstaina. Yli 100 presidentin puoluetoveria vetosi keskiviikkona Trumpiin, jotta tämä luopuisi tulleista. Kongressi ja Trumpin ministerit ovat huolissaan siitä, että tullit ajavat Yhdysvaltain kauppasotaan tärkeimpien liittolaistensa kanssa. Ilmeisesti vetoomuksella oli vaikutusta, sillä yhteneväisten tullien sijasta tulossa on räätälöityjä ratkaisuja. Vetoomuksessa kongressin jäsenet muistuttivat myös, että tulleilla on kielteisiä vaikutuksia Yhdysvaltain taloudelle ja työntekijöille. Yhdysvaltain teräs- ja alumiiniteollisuudessa on alle 200 000 työntekijää. Sen sijaan 6,5 miljoonaa amerikkalaista työskentelee teollisuudessa, joka käyttää ulkomailta tuotua terästä ja alumiinia. Yhdysvaltain ostamasta alumiinista ja teräksestä kolmannes tulee Meksikosta ja Kanadasta, minkä takia naapurit ovat olleet erityisen raivoissaan Trumpin tulleista. Yhdysvaltain kauppaministeriön tilastojen mukaan teräksen kolme tärkeintä tuontimaata ovat Kanada, Brasilia ja Etelä-Korea, kaikki Yhdysvaltain liittolaisia, jotka kärsivät tulleista. Alumiinin tärkeimmät tuojat ovat Kanada, Venäjä, Arabiemiraatit ja Kiina. Euroopan maat eivät ole teräksen tai alumiinin suurimpien tuontimaiden joukossa. Euroopan maista suurin osuus on Saksalla, 3% Yhdysvaltoihin tuodusta teräksestä. Trumpin tullit kiristäisivätkin luultavasti entisestään Trumpin ja liittokansleri Angela Merkelin viileitä välejä. Yhteensä EU:sta Yhdysvaltoihin tuotiin viime vuonna terästä 5,3 miljardin euron arvosta ja alumiinia 1,1 miljardin euron arvosta. Tullin tilastojen mukaan Suomesta vietiin Yhdysvaltoihin rautaa ja terästä runsaalla 91 miljoonalla eurolla viime vuonna. Alumiinin ja alumiinitavaran vienti Suomesta Yhdysvaltoihin oli yhteensä runsaat 2 miljoonaa euroa. EU-maat uhkasivat etukäteen vastata Trumpin tulleihin asettamalla tulleja amerikkalaistuotteille, kuten bourbonwhiskille, farkuille, moottoripyörille ja maapähkivävoille.
Trump taas uhkasi tiistaina, että tämän jälkeen hän panisi eurooppalaisille autoille 25% tullin. Tämä iskisi erityisesti Saksan autoteollisuuteen. Tietty huoli kansainvälisistä suhteista on olemassa, jos tulleja pystytetään liittolaisia vastaan. Herää kysymys, keitä vastustajat oikein ovat, sanoi Euroopan keskuspankin pääjohtaja Mario Draghi uutistoimisto AFP:n mukaan torstai.